Tervetuloa tänne leikkimieliseen kilpailuun. Tänään meillä on tässä punaisessa tuolissa meidän niin kuin näkyy vieraana Mikko Kähmi, elektroniikkabändin solisti. Tervetuloa. Kiitos paljon. Oli hauska tulla. Kivaa, että olet päässyt tulemaan tänne näin. Mikko tietää kaiken Scatman Johnista. Hän on kuunnellut sitä aika pienestä pitäen, 3-vuotiaasta asti, ellei nuoremmastakin jopa, koska heillä oli tämä kasetti ja sitten hankkivat toisenkin kasetin. Ja hänelle tulee paljon muistoja lapsuudesta mieleen näistä kappaleista. Eikö totta? Kyllä. Oletko valmis kilpailuun? Olen tietenkin. Antti, tulla kysymyksiä. No, hyvä. Eli startataan kilpailu. Tässähän pitää tietää siis kysymyksiä. Tässä kilpailussa todistamme tämän näin, että tietääkö hän Scatmanista kaiken ja hänen kappaleistansa. Ja emmeköhän aloita todellakin kilpailemaan. Eikä. Hetkinen vain. Nyt on juontajan hukassa. Tai siis vähän väärässä kohdassa menossa. Nyt on oikeassa kohdassa menossa. Nyt sitten minä olen Mikko Alamäki, tämän ohjelman juontaja. Minä nyt kysyn sitten ensimmäisen kysymyksen, että mikä on ensimmäinen Scatman-albumin nimi ja milloin se on julkaistu? Sen nimi on Scatman's World ja se on julkaistu vuonna 1995. Aivan oikein. Entäpä sitten, mikä on toisen Scatman-albumin nimi ja milloin se on julkaistu? No, sen nimi on Everybody Jam ja se on julkaistu vuonna 1996. Aivan oikein meni tämäkin. Tämä alkoi hyvin. Sitten, mikä on tämän kappaleen nimi, monesko kappale se on ja miltä levyltä? Miten se jatkuu siitä, mihin pysäytämme sen? Eli tästä lähtee. Scatman's World. Miten jatkuu? I'm calling out from Scatland. I'm calling out from Scatman's World. If you wanna make it, you better listen to me. You got to learn how to see in your fantasy. Tämä tulee 2 kertaa ja sitten alkaa laulu. Aivan oikein. Kuuntelemme vielä oikean vastauksen. Mutta minun papereitteni mukaan se on oikein. Calling out from Scatland. I'm calling out from Scatman's World. If you wanna break free, you better listen to me. You've got to learn how to see in your fantasy. I'm calling. Aivan oikeinhan sen meni. Sitten, entä mikä sen nimi on ja monesko se on ja miltä levy? Se on toinen kappale ensimmäiseltä levyltä, jonka nimi siis on Scatman's World ja kappaleen nimikin on Scatman's World. Toiseksi tunnetuin kappale Scatmanilta. Aivan oikein. Entä sitten, mikä on tämän kappaleen nimi? Monesko se on ja miltä levyltä? Eli nyt otetaan toisesta kappaleesta jo vihje. Oho. Nyt taas meni vähän. Checking. Speak it like a token, you're about me, baby, you're about me, you're about me, you're about me, baby. No niin. Eli mikä se oli? Se on Stop the Rain ja se on ensimmäinen kappale toiselta levyltä, jonka nimi on Everybody Jam. Oikein meni sekin. Tämähän on todellakin alkanut hyvin, niin kuin jo aikaisemmin sanoin. Ja vielä enemmän nytten sitten. Sitten kysymme seuraavan kysymyksen. Mikä on tämän kappaleen nimi, jota soitamme seuraavaksi? Ja miten se jatkuu siitä, mihin me sen pysäytämme? You're sitting on a milk crate, morning, noon, and night, fantasizing the American dream. You're looking pretty good and you got yourself convinced that the nightmare ain't as bad as it seems.
try your best to hide yourself beneath a trend of collar and a plastic bag is all you got to show. And your books inside your shopping cart is probably the best education you're ever gonna know. The guy in the Mercedes. Miten jatkuu? The guy in the Mercedes just hollered with the dollar where they grabbed it because the signal to be green. And why you put it in the junk behind the picket fence because the cop is driving by so looking me. Mercedes just hollered with a dollar, better grab it cause the signal's turning green. And while you're at it, put the jug behind the picket fence cause the cop is driving by, she'll look mean. Aivan oikein. Sitten vielä kysyn, että mikä se kappale oli? Sen nimi on Quiet Desperation. Aivan oikein. Sitten seuraava kysymys kuuluu taas, että miten tämä kappale jatkuu ja monesta se on ja miltä levyltä ja minkä niminen se on? Yeah? Is that you? Yes. Yes. Oh, I'm Scatman John. Would you like to sing a song, man? Well, sure could. Look out. One, two, three, four. Louisiana, Nixon, scene. He made a decision that the old-time religion could be playing out the horn and the blues would fall. Such was breathing, live my soul. Let me sing it to ya. Hallelujah. Kuuntelemme, mitä sieltä kuuluu. Oliko oikea vastaus? Louis was a legend in New Orleans in the Louisiana Dixieland scene. He made a decision that the old-time religion could be played out the horn and the blues was born. Satchmo's breathing, deep in my soul. Let me sing it to ya. Hallelujah. Ihan oikeahan se meni. Sitten monesko se on ja minkä niminen ja miltä levyltä? Toinen kappale toisaalta levyltä ja nimi on Everybody Jam, sekä levyn että laulun nimi. Ihan oikea vastaus. Seuraavaksi kysyn, että minkä niminen on Scatmanin vaimo? Tudy Larkin. Aivan totta. Osaat siis muutakin tietoa todellakin näköjään kuin kappaleista. Kyllä osaan. No hyvä. Sillä seuraavaksi kysyn, että mikä on Scatman Johnin oikea nimi? Se on John Paul Larkin. Totta sekin. Sitten kysyn, mikä kappale tämä on ja mones komi ja miltä levyltä. Sen varmaan tuntee muuten kotikatsomotkin. I'm a Scatman! I'm a Scatman! Mikäs kappale tämä oli? Se on Scatman, viides kappale. Scatman's World-levyltä ja monet kirjoittavat miksi I'm a Scatman, mutta pelkkä Scatman riittää. Jotkut kirjoittavat myöskin, että skivauvova doppo dop bop sulkuihin, mutta sitä ei tarvita. Tämä on todella suosituin kappale, vaikka muutkin ovat hyviä. Kannattaa muuten kuulemaan. Skeppäniä. Aika hyvä. Oikein meni sekin. Sitten saat tästä yhden lisäpisteen, koska kerroit tällaisen asian. Sitten, mikä on tämä kappale ja miltä levyltää? I'm the invisible man. I'm the invisible man. Incredible how you can. See right through me. Mikäs se on? Se on Invisible Man ja oikeasti se on Queenin kappale ja se kuulostaa tältä. I'm the Invisible Man. I'm the Invisible Man. Incredible how you can. See right through me.
oikein meni ja saat lisäpisteen, koska sitten se on oikeasti Queenin kappale. Ja seuraavaksi tulee sitten Signal-niminen laulu, ja sinä olet sanonut, että haluat laulaa sen, jos se tulee, ja sinä saat nyt laulaa sen, ja jos osaat laulaa sen, niin saat pisteen. This is the dawning of a new day. The wars are over. This is the time, the perfect time for perfect harmony. La pa pa, ding. La pa pa, ding. La pa pa, la pa pa, ding. La pa pa, ding. La pa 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 do, pa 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 do. La pa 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 do, pa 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 do. La pa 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 do, pa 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 do. La pa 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 do, pa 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 do. Sing now, oh, the time is right now for everyone to be happy. Sing now, oh, the time is right now for everyone to be happy. Stiba da ba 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 Story has a happy ending, and all depends on me and you. This is the sunrise, sunrise, sunrise. It's the beginning of all dawn. Got to believe me, believe in the sun. Sing now, oh, the time is right now for everyone to be happy. Sing now, oh, the time is right now for everyone to be happy. Pa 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 ro la pa pa ro la pa pa la pa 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 ro pa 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 ro la pa pa la pa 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 ro pa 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 ro la pa pa la pa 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 ro pa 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 ro. There isn't any time for secrets. The truth is finally out. Everything is in the music. It's time for off to stand and shout. This is the sunrise. Ja niin edelleen sitten. Alkaa uudelleen nämä kaikki toistaa, mitä on jo toistettu kerran ja sanottu. Näin. Mahtavaa. Oikein meni. Mahtavaa. Seuraavaksi. Eli saat siitä pisteen. Seuraavaksi kysyn, että mikä on tämä kappale ja miltä levyltä ja monesko. Mikäs se nyt sitten oli? Message to you ja everybody Tam levyltä 5. kappale. Oikein. Miten jatkuu tämä 9. kappale, jonka nimi on Mambo Jambo? Tai siis Mambo Jambohan se lausutaan. Ja joka on Scatman's Fur levyltä. Ding gong ging, gong gong, ding gong ging, gong gong, ding gong ging, gong gong, ding gong ging. Mitenkä jatkuu? Tätä vähän aikaa ja sitten alkaa laulu, että if you want to do the mambo, mambo jumbo, ja niin edelleen. Menikö oikein? Kuunnellaan, menikö oikein? Oikein meni sekin. Seuraava kysymys kuuluu, että onko Scatmanilla lapsia? Ei ole. Oikein. Monesko kappale on tämä I want to be someone, Everybody Jam levyltä ja miten se jatkuu?
I wanna be someone. Your time never knowing what to say is my mode of operation day after day. Ain't got no money, I don't even drive a car, and my Nike tennis shoes ain't taking me too far. Got a sexy girlfriend hot on the scene, her home is page 20, Playboy magazine. She's got a great job on a hotel circuit, if you press the right channel and you know how to work it. Miten jatkuu? I wanna be someone, I don't wanna be me. I'm always seeing less than everybody I see. You ask me how I'm doing, I don't tell you just fine, but in the inside where to go, I'm losing my mind. No kuunnellaanpa oikea vastaus taas. I wanna be someone, I don't wanna be me. I'm always feeling less than everybody I see. You ask me how I'm doing and I'll tell you just fine, but on the inside I swear to God I'm losing my mind. Oikein meni. Entä monesko se on? Se on kuudes. Hyvä. Paitsi että minä taisinkin olla se, kun enkä minä muuta tainnutkaan sanoa sitä, niin minä muistin, että minä jotenkin sanoin sen. Sitten, mikä on tämä seuraava kappale? Mikäs kappale se oli? Everything Changes, Scatman's World-levyltä ja 10. kappale. Oikein, ja saat lisäpisteen siitä, että tiesit, että monesko se on ja miltä levyltä. Sitten seuraavaksi tässä olisi tulollaan Scat Music, tämän kokoelman levy, jonka minä olen itse tehnyt tätä ohjelmaa varten. Tässä on Scat Music tulossa seuraavaksi, se on Everybody Jam-levyltä, 7. kappale, eikö totta? Kyllä. Okei, eli tiedätkö miten se alkaa? Tiedän, se alkaa, että meikö oikein? Kuunnellaan, miten se alkaa? Ihan oikein meni sekin. Hyvä juttu. Sitten, mikäs on tämä kappale? Monesko se on ja miltä levyltä? Imagine a land of love, where people have time to care, where everybody's equal and we all tell the truth. No niin, ja mitä vastaat? Se on Song of Scatland ja se on 11. kappale levyltä Scatman's World. Aivan oikein meni sekin. Mahtavaa, oikein mahtavaa. Sitten minä pyydän sinua kertomaan jotakin Scatmantonin elämästä. Voit saada siitä sitten pisteen kanssa, jos osaat kertoa oikein. No Scatman Johnhan oli alun perin jazz-pianisti. Ja sitten hänellä oli vähän niin kuin masennusta ja hän oli jossain vaiheessa tuollakin pohjalla alkoholisti ja kaikkea muuta tämmöistä, koska hän änkytti. Ja sitten tästä änkyttämisestä tuli vähän niin kuin tämä skatlaulutyyli, joka on oikeasti jazz-perinnettä, mutta siis hän tarjosi tällaista skatlaulontaa levy-yhtiölle ja sitten se yhdistettiin tällaiseen letkeeseen musiikkiin. Ja sitten siitä tuli tämä Scatmanin erikoinen tyyli ja hän on niinku kääntänyt tämän kaiken voitoksi maailmansa ja kaiken tällaisen avulla. Aivan mahtavaa, sinä tiedät todella paljon Scatmanista. Todella paljon. Oikein hyvä, oikein meni ja saat pisteen. Sitten, miten jatkuu tämän kappale? Monesko se on ja miltä levyltä? People of the generation, you can put an end to separation. You're the living hope to save the nations.
papapei, popparipapapei, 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 ja niin edelleen, ja sitten alkaa laulu, että viipa on sen rei, ja kuunnellaan, menikö oikein. Ihan oikein se meni. Entä sitten monesko se on ja miltä levyltä? Se on People of the Generation Everybody Jam levyltä ja 11 kappaleena. Ihan oikein meni. Sitten mitenkäs jatkuu tämä kyseinen kappale? Mikä on sen nimi ja voit nyt sitten kertoa, että miltä levyltä ja monesko se on? And now for all of you children of all ages. Here's some jazz from Scatland. Skip. Skippa, mitenkä jatkuu? Skippa, podi, parapadolium, doliu, dodidadam. Skoppa, padu, vee, papadolium, doliu, dodidadam. Skimpa, padapadapadolium, doliu, doliu, dodidadam. Ja niin edelleen. Kuunnellaan, menikö oikein? Papo, di, parapadolium, doliu, dodidadam. Ihan oikein meni sekin. Aika uskomatonta, kun on noin vaikea kappale kuitenkin laulettavaksi. Sitten, mikä se on tämä kappaleen nimi? Ai niin, piti kysyä vielä, että mikä ton äskeisen kappaleen nimi oli ja monesko se oli ja miltä levyltä? Sen äskeisen kappaleen nimi oli High Louise, 12 kappale, toisen kiiminen kappale, Scatman's Bird levyltä. Ihan oikein meni sekin. Sitten mennään tähän seuraavaan, eli mikä on tämä seuraava kappale, miltä levyltä ja monesko? La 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 die. Miltä levyltä ja minkä niminen? Sen nimi oli Levanon, se oli 12 kappale ja Everybody Jam levyltä. Aivan oikein. Sitten, mitenkäs alkaa tämä seuraava kappale? Tässä oli nimittäin tulossa Scatman Game Over Yacht. Mitenkäs se alkaa? Se alkaa sellaisella ihmeellisellä muminolla, sitä ei oikein saa siitä selvää. Ja sitten alkaa laulu ja tää on yksi versio Scatman kappaleesta, joka aikaisemmin kuultiin, yksi remix monesta. Niitä on monia niitä versioita. Joo. Niin, että tähän kuuluu Game Over Yats tuohon loppuun. Kirjoittavaksi sulkuihin. Jotkut kirjoittavat se ilman. Oikein hyvä, jota saat yli lisäpisteen, kun tarinoit siihen vähän lisää. Niin kuin jotkut kirjoittavat sen pelkäs Scatmaniksi toinenkin. Tonne. Levylle. Selvä. Sain toisenkin lisäpisteen tästä näin vielä. Aika hyvä. Sitten otamme pienen pätkän siitä vielä, että tältä se kuulostaa. Koska kysymme, että mitä se alkaa. Sinä vasta sitten mumin alla ja sitten alkaa laulu. Siitä ei kovin helposti saa selvää. Keep the head happening. I put something spontaneous in there. Take it at the top one more time. Yeah, forget all that shit. I'll put it all in the scat scene. One, two. Aivan oikeinhan se meni. Ja... No oikein meni. Sit voisi sanoa sellaisen asian, että kukaan ei oikein osannut tuolla, mistä näitä sanoja pystyy lukemaan, niin kukaan ei ole saanut kirjoittaa edes tuota alkukohtausta. Ei kukaan muukaan. Tuota muminaa. Ai jaa. No kyllä sinä sitten todella tiedät hyvin kaiken näköistä. Sitten onkin viimeinen kappale. Mikä on kappaleen nimi, monesko ja miltä levyltä? Everybody party down in Louisiana, everybody jam. Se
siellä oli tietenkin 14 kappaletta. No, oli miltä ei myyntä, ja minkä niminen? Se oli tietenkin 14 kappaletta, viimeinen kappale Everybody Jam-levyltä, ja Everybody Jam Group Jam oli tämä nimi, ja se oli yksi versio Everybody Jam-kappaleesta. Niitä nyt ei ole kovin monta, mutta tämä oli remix-versio siitä edellisestä Everybody Jam-kappaleesta, joka on kuultu täällä aikaisemmin jo. Joo. Aivan totta, ja annetaan nyt silti 2 pistettä. Ei kun siis 1 piste ensiksi siitä, että tiesit oikeat vastaukset. Ja sitten tietenkin vielä 2 lisäpistettä, eli 3 pistettä yhteensä tuli tästäkin, niin kuin tuosta edellisestäkin. Ja nyt tämä kilpailun loppu, Mikko voitti pääpalkinnon. Netistä saatte sitten lukea, mikä se oli. Ja olet aikamoinen taituri ja vielä saat näyttää 1 taidon. Kerro ihan mitä haluat sitten vielä Scatman Johnista. No Scatmanillähän on tämä vielä 3. albumi, se on Take Your Time. Ja sitten siellä on 4. albumi, joka on hänen kuolemansa jälkeen julkaistu. Se vaimo on koonnut kappaleita, jotka on niinku tehty silloin kun se oli jazz-pianistina vielä. Se on Listen to the Scatman. Se on niinku jazzmusiikkia täynnä ja sitten oli vielä sellainenkin juttu, jossa se joka on niinku kokoelmalevy vielä sitten. Best of Scatman vielä julkaistu, että vielä 5. levy sitten löytyy siltä niin. Mutta se on kuitenkin niinku se Listen to the Scatman tavallaan ihan ensimmäinen, vaikka ne on tehty ennen tätä Scatman uraa, vaikka sitten kuitenkin julkaistu vasta kuoleman jälkeen ja niinku 4. levynä. Joo. Ja Take Your Time-albumilla taas on vähän naisiakin laulamassa mukana ja vähän erilainen on kyllä se. Siellä on ollut pelkästään 1. Vähän erilaista musiikkia, ei niin kauheasti poliittista sanomaa ja muuta kaikkea. Tällaista vähän enemmän pelkkää bilemusaa. Vaikka on nämä kaikki muutkin ihan hyviä bilemusiikkia. Mutta sellaista voisi vaikka sulle. No. Aika hyvin. Hyvä tieto oli tuokin. Että eiköhän anneta tästä kuule 5 pistettä vielä lisää. Aivan mahtavaa. Kiitos kun kävit täällä vieraisilla. Oli mukavaa olla ja kiitos paljon. No hyvä. Sä hyvin meni ja kaikkea. Me nähdään taas ensi viikolla. Silloin on joku muu tässä samassa tuolissa vastailemassa johonkin muihin kysymyksiin. Mutta nyt ei muuta kuin moi moi ja skippapadu, popiudu, pipuudu, mitä nyt liekää. En osaa tuon enempää. Moi moi. Everybody come and take a ride with me. Come on everybody. Everybody party down in Louisiana. Everybody jam.